Mulla on kaverina Leksa tänään, kuten Terve, aina. terve. Ja meillä olisi tänään erittäin mielenkiintoinen keskustelun aihe. Eli numerot 7 Unitedin historiassa. Näin on. Ja ensimmäinen kysymys kuuluu aina, että onko se sun mielestä, jokaiselle pelaajalle joutuu lyömään Unitedin 7 päällä, niin onko se kirous? No sanotaan, on se ainakin Ronaldon jälkeen ollut kirous. Kyllä. Ei tästä ole kukaan oikein onnistunut sen jälkeen, ja ehkä sitä ennen tämä oli siunaus. Kyllä Ronaldon jälkeen Michael Owen oli aika järkyttävä floppi, enkä vieläkään ymmärrä, miksi se pelipaita ikinä annettiin silleen. Vanhalle Liverpoolin miehelle. Niin, se vielä. Mä oon monta kertaa ajatellut semmoistakin asiaa, että meidän ostaa eBaystä tai jostain vastaavasta, niitä on myyty 10 niitä paitoja. Joo. Mä ajattelin, että kyllä tuommoinen pitää kokoelmia saada, mutta en ole koskaan pystynyt siihen vielä. Just tämän taustan takia. Että mulla on vähän sama juttu kyllä Robin van Persissä ja Maticissa tällä hetkellä, että ei vaan pysty Arsenal tai Chelsea-ikonin paitoja ostamaan. Kyllä. Ja Owen jo itsessään aloitti sen huonon putken. Sen jälkeen meillä on ollut Di Mariaa, siellä on ollut Valencia, joka luopui vapaaehtoisesti, koska pelirytmi meni täysin sekaisin. Ja Valencian kohdalla pitää nimenomaan sanoa, että se oli kirous. Kyllä. Kundi oli kuitenkin fanien keskuudessa valittu vuoden parhaaksi muistaakseni edellisen kaudella, ja sitten se heittää 7 päälle, niin saumat ei kestänyt paidassa. Kyllä. Ei voi mitään. Jos lähdetään niin tämän hetken tilanteeseen, eli Depay, Memphis sai kyytiä. Joo. Ja tuli joukkueeseen ehkä isomman reidellä ikinä. Niin. Ja en mä voi sanoa, että niin pelaajana olisi ollut yhteensä enemmän floppi kuin Di Mariakaan, mutta ei tällä Sanchezkaan näytä hirveän hyvältä. Ei näytä, joo. Ja mikä se oli Arsenalissa, niin sehän on kuin varjo meillä. Et yksi hyvä peli. Tottenham vastaan semifinaalikapissa. Kyllä. Silleen pitkälle pääse. Legendojen sekaan. Ei saa vielä legendan mainita. ei. Mä oon itse miettinyt asiaa näin, että Valencia on niistä ainoa tarpeeksi fiksu, että se totesi, että luopuu numerosta, kun siinä on rollen jälkeen ollut tää kirous. Ja joo. Ei se niinku, jos mennään hyviin aikoihin, mistä 7 numero oikeastaan, niin minkä takia sitten on tullut legendaarinen meidän joukkueelle? No se oikeastaan, sehän jakautuu sillä, että koko 7 sai alkunsa Cantonasta. Kyllä. Et tässä niin mennään siihen aika ennen Cantonaa ja Cantonan jälkeen, jolloin siitä tuli tämmöinen oikein ikoninumero oikeasti. Kyllä. Ja varsinkin siinä vaiheessa, kun 93-94 nimet tuli selkään, niin siinä kesänähän 93, kun oltiin just voittu mestaruus, niin Fergusonhan koko kesän pähkäili sit kenelle se antaa näitä pelinumeroita. Ja aika hyvinhän tuo Cantona omi sen 7 itselleen, koska sanoi, että se pelaa paremmin 7 päällä. Kyllä. Vaikka edellisen aikaisemmin tuli Leedsistä, niin Cantonahan piti vain nostaa kerran 7 paitaa päällä. Et pelasi jopa 2 eniten. Et se ei ainakaan sieltä johtanut mitenkään. Niin, ja jos mietitään, että ennen Cantonaa kuitenkin meillä on ollut aika monta merkittävää 7 ihan jostain Meredithistä lähtien. Joo, varsinkin Billy Meredith, jonka valitettavasti silloin ei ole pelinumeroita, mutta pöytäkirjassa lukee, että hän pelasi numeroa 7. Kyllä. Ja sitten 60-luvun alkupuolella meille saapui herra Best. Joo, kyllä. Ja Besthän oikeastaan sen jälkeen, kun tämä 7 paidasta tuli tämmöinen ikoni, niin oikeastaan voidaan sanoa, että Bestistä se niin kuin alkoi. Kundi pelasi debyytin 7 ja sitten kun me oltiin Euroopan Cupin, niin ne ikoniset kuvat 7 paita päällä. Et periaatteessahan Besti ei ollut numero 7, vaan numero 11. Kyllä. Pelasi 2/3 peleistä lähinnä sillä numerolla. Et 40 kertaa 10 ja 40 kertaa 8, kerran 9 ja kerran melkein tuli kentällä vahingossa Paddy Crerandin 5. Et 140 peli jotain 7, niin 470 pelistä, niin ei se voi sanoa, että se 7 oli niinku sen numero. Kyllä. Kun sitten taas tämä pelipaita tässä mun takana, mikä periaatteessa 70-luvun alussa, niin Willie Morgan. Kyllä. Pelasi lähes kaikki pelit 7 ja oli Stretforden katsomossa suuri suosikki ja tehtiin vielä levykin Willie Morgan on the Wing vuonna 69 tai 70 muistaakseni ja oli listoilla myös. Sitten meillä on ollut Koppelia, meillä on ollut
Robson ja Taqva on vuodelta 87. Ja tietenkin yhtä henkilöä ei voida ohittaa, kun puhutaan seiskosta, niin David Beckham. Ei missään nimessä. Beckhamhan sai pelipaidan sillä aika jännässä tilanteessa. Becks oli pelannut 10 ja niin Ferguson sitten, kun Becks oli lomilla Maltalla, niin Fergusonhan soitti Beckhamille sitten kesken loman ja sanoi, että sillä ei ole enää 10 paitaa. Sittenhän Becksillähän meni pasmat ihan sekaisin ja niin se ei tiedä yhtään mitä nyt tapahtuu, onko hänet myyty vai mitä. Ja sitten niin se tuli takaisin lomilta ja se soitti ekana Gary Nevillelle ja kysyi tätä juttua, että mikä tämä juttu on. Että hän ei ole kerrottu yhtään mitään, ilmoitettiin vaan, että 10 on nyt Teddy Sheringhamin numeroja. No sitten kaverille lyötiinkin heti ekotreenien yhteydessä niin 7 paita käteen ja Becks oli varsin tyytyväinen ja piti paikkaa todella hienosti yllä ja toi täysin sen arvoinen. Kyllä. Ja meillä täältä paita, mikä löytyy tänään taustalta, niin on 99 Champerin finaalipaita. Kyllä, siellä oltiin silloin paikan päällä ja täysin sen arvoinen paita kyllä. Kyllä. Syystäkin siellä. Kyllä. Miten sitten, jos mietitään kaikkien aikojen seiskaa? Kuka saa sulla? Toi on niin pirun vaikea juttu, koska niin oikeastaan kaikki nämä meidän hyvät seiskat. Kaikki on pelannut eri pelipaikkoja. Kyllä. Ronaldo, sitten niin Beckham, Brian Robson ehdottomasti tuossa sakissa mukana. Kyllä. Valitettavasti silloin oli 80-luvun lopulla ja alkoi tulla niin paljon loukkaantumisia, että sitten niin seiskallahan käytiin ylittää muitakin sitten siinä. Peter Davenport, Russell Beachmore, sitten siellä oli niin Neil Webby oli kans kokeili, mutta sitten kun Robson palasi taas loukkaantumisista, niin otti paidan itselleen. Ja kyllä. Robbohan on yksi suurimpia, mitä meillä on ikinä ollut, keskeltä miehiä. Kyllä. Mutta vaikea sanoa, kuka on se ykkönen. Mikä sun ykkönen on? Mun täytyy siis tietenkin, mun historia on useita kymmeniä vuosia tuoreempaa kuin sun, mutta siitä huolimatta, vaikka en ole livenä nähnyt, niin kyllä toi vuodesta 63, mihin 74 jonnekin sinne asti. Siinä suunnilleen joo. Niin kyllä herra Best on nimensä mukana ollut mulle aina, että niitä videoita on kulutettu niin VHS:llä kuin sit myöhemmin YouTubessa ja en tiedä onko kenenkään elämänkertaa luettu niin monta kertaa kuin Bestin. Niin. Mutta ehkä siinä kiehtoo Bestissä eniten se, että se on kuitenkin ensimmäinen jalkapallon superstara. Se on ensimmäinen, joka on tavallaan niin kuin ollut hän ei pystynyt enää menemään yksin baariin, kaikki on repinyt hiuksia päästä, naisia on ollut joka sormelle. Joo. Ja tietenkin tämä on maistunut valitettavan paljon ja johti tietenkin kuolemaan myöhemmin, mutta tavallaan ehkä se tarinakin kiehtoo, että sitten jos katsot vaikka Ronaldoa, joka on sitten tämän päivän superstar on maailman tämän hetken isoin Instagram-tili henkilöistä on hänellä. Hän on niinku kiiltokuva poika, okei tällä hetkellä on raiskaussyyte vetämässä, joka jos menee läpi, niin voidaan poistaa kokonaan rolleosastot kaikista meidän jutuista, ei tarvitse enää koko kundia missään. Näin on. Mutta mitä jos Besti olisi saanut nämä samat fasiliteetit treenaamiseen, kyllä, mikä Ronaldolla on ollut, omat kuntosalit, kyllä, ei olisi koskenut renkkuun, niin mikä siitä olisi tullut? Niinpä. Se on kuitenkin nyt, että Besti on kuitenkin, se on niinku ehkä yksi maailman paras, mä koskaan ollut. Kyllä. Mun vastaus aina tohon. Jokaista pelaajaa, kun vertaillaan, niin pitää muistaa, että niitä arvioidaan vaan oman aikakauden ja sen hetkisen kilpailutilanteen, sen hetkisen fasilitoinnin, kaiken ton perusta, koska fakta on se, että Besti ei pääse nykynaikaan ja Ronaldo ei pääse pelaamaan Meredithin kanssa. Niin, näin on. Jokainen on ollut just niin hyvä sillä ajalla sen takia, että se on pelannut sillä ajalla. Näin on. Mun oma veikkaus on aina raakasti, että ei nämä kundit olisi pärjännyt toistensa ajalla ollenkaan. Peli on ollut eri peli. Näin on, kyllä. Joo, mulla on oma valinta. Kyllä, vaikka mä niin paljon dikkailen Bestia ja mä dikkaan Robsonia ja Rolle tietysti ja Becksia niin edespäin, niin kyllä mulla on Cantona silti. Että se on mulle... Mä olin paljon 90-luvulla katsoa pelejä ja ihan 90-luvun alusta ja silloin kun Cantona tuli aikanaan, niin vietin paljon aikaa Dock & Patridge Bubissa, mikä on nykyinen Bishop Place. Se oli silloin 3-kerroksinen tämmöinen puurakennus ja
Pete Boyle aloitti silloin uransa, niin Boyle ne Cantonan värsyt, mitä se duunaili silloin, ne oli jotain ihan mielettömiä. Sitten kuitenkin käynyt katsoa niin paljon, nähnyt livenä Erkin pelejä, varmaan 50, 60, 70 kertaa käynyt paikan päällä katsoa, niin ehkä se on se mulla se suuri juttu, että Kyllä. Gallian kukko on kunkku. Kyllä. Kyllähän kieltämättä, niin kyllähän tämä on aika paljon kuva tämäkin, missä pokaali kädessä. No ja kaveri on kuitenkin edelleen sillä United-related kaveri, että niin käy 2 kertaa vuodessa Loorissa ja muualla, niin vääntää nimmaria ja raapustamassa nimen milloin mihinkin tossuihin sun muuta. Et se on edelleen siellä niinku henki on niinku päällä. Kyllä. Jos joku tämmöinen friendly game Erkki tulee pelaa, niin stadikka on aina loppuun myyty. Kyllä. Siinä onkin sitten tulevaisuudella yksi jakso meillä tulee varmasti olemaan tämä kyseinen henkilö ja nimmarin muutokset ja kaikki. Joo. Ne lienee meillä sitten toisen kerran. Joo. Kyllä. Ei eiköhän me wrap-upata tää tähän ja todeta, että meillä on ollut hyviä seiskoja ja sitten meillä on ollut vähemmän hyviä seiskoja. Joo, vähän hyviä seiskoja, joo. Mutta jokainen on kuitenkin ollut punapaita päällä. Näin on. All right. Jatketaan näillä. Jep.